Gustavi saapui Rusiblelle. Tervetuloa uuden jakson pariin. Niin kuin näkyy, niin nyt täällä parmaillaan sitten vuorostaan Termarille aiminkin ja parempaa jiiriin. Ja on sitten paljon mukavampi lähteä kylille, kun tietää, että molemmat pystyy tekemään siellä jotain. Eikä välttämättä Timmyn tarvitse ottaa aina reppu selkään. Mutta eipä mitään, lähdetään kattoo, että mitäs tässä jaksossa äijät saa aikaiseksi. Joku ei tietä niin kuin nää yhtä. Ei näkö. Ja ei kuolta zombi yläpuolella. Tähän auto. Juu, tapetaan noit zombit vaan tähän seinälle. Perä. Kappas. Pitäisikö mennä tosta oikealta niin seinää pitkin? Vai kierretäänkö me siellä? Tälle seinälle. Valon lisää kuolleen. On toi asekaappakin. Mennään siihen toiselle puolelle. Tuohon pelaa, se tulee kello 12. Ollaan tässä vaan, se juoksi tohon perän liikkueriin. Okei. On tosta kulmalla. Ja se rupee tampuun noin. Venat. Mä varan pikkasen. Mä menen tohon vähän lähemmä. Jop. Menen tonne mistä mä olin silloin viime, kun mä tapoin ne 3. Mä voisin hakea kyllä ton bodin tähän nurkalla ja kattoo mitä sillä on. Joo. Tuu tähän vaan kattoo, mä käyn hakemaan. Joo. Se voi tulla nopeeta, sit kun se asuu tässä jossain lähellä varmaan. Jep. Ei sillä ollut pistooli tossa. Mä otan sen siihen niin. Kannattaa luuttia toi armishoppi kyllä, ennen kuin se tulee backiin. Tää on tyhjä, josta ei sillä kertaa mitään ollut. Joo, voidaan kiertää vaikka tuolta vasemman kautta. Tää on vähän ripperiin aina edetä niinku alaspäin. Niin on. No eipä oikein mitään järkevää. Maas näkyy kivääri mulla. On sillä näköjään karpi. Saaks sä sen kantoon, kun mulla on tää vitun pikku? Joo. Sillä on ammoboksi täynnä luoteen, mä otan sen kyllä mukaan. Ota. Nyt oltiin jälleen samoilla huudeilla kuin aikaisemmin ja tällä kertaa pikkanen tommonen myrsky päällä. Ja se on siitä vähän ärsyttävää, että oikeastaan mitään ei pysty holdaan kauhean kauaa ulkotiloissa, kun alkaa noi hahmot sitten jäätyy. Mutta lähdetään kattoo, että mitä tällä reissulla tapahtuu. Joku tööttäilee, kuuleksä? Joo, kuulu. Mitä vittua? What? Ja tuo auto katolla. Oliks tuo aikaisemmin? Näetkö sä ton auton tossa kadun? Zombit rupes hakkaan päätä tohon seinään tai tohon oveen. Jep. Ui varo! Zombi tuli pihalle. Niin, nää tulee kyllä kipeäks kohtaa. Oltiin sitten hetki tässä ooteltu ja katteltu, mutta mitään merkkejä pelaajista ei sitten lopulta näkynyt, niin päätettiin sitten jatkaa matkaa.
autattaa jäässä. Oho, väärä ase. Katsotaan. Oikeesti pelästyi taas ihan viitosti, että joku ampuu sitä ovisuutta. Auta, tää on kankee, kun tää on aivan jäässä tää ei. Eiks se oo? Siinä oli joku laittanut jääkaapin tohon eteen, huomasitko? Vittu tää tuli kipeäks. Runny nose. No niin. Pystyykö tätä nostaa, tätä jääkaappia? Too heavy. Tää olis purkko. No mitä vittua? Tää on saatana aidattu tää koko mesta. Oi vittu! Saatana. Täällä olis vitamiineja sulla. Hei, joku ajaa. Autolla tässä. Meidän lähellä. Saat ottaa meidän auto. Tuli tonne taakke. Vähän sitä käy. Jäi. Missä oot? Puolella. Auto käy tossa näköjään. Joo. Mä otan tän ruumiin tästä kantoon. On sen autolla. Joo, mä tuun sen. Joo. No ota sä se, niin mä menen tuolta hakeen sen meidän toisen auton. Sillä pystyy. Oli haulikko. Tässä lukee tää take things easy, että kai se lähtee paheneen, jos täällä lähtee. Tässä sitten spekuloidaan, jääkö Timmy henkiin. Kävi semmonen pieni juttu tuo kylillä, niin lähdetään kattoon tässä vaiheessa, että mitä siellä nyt oikein tapahtui. Mulla on bleachipullo täynnä vettä, mutta tää ei niinku juo sitä. Onks tällainen mennyt se autorinkki jotenkin pois päältä vai? Ja se on vielä tuo main inventorissa. Kyllä varmaan, että sulla on vettä vielä. Tää on täynnä, remaining ihan täynnä. Tässä drink siitä pullosta. Lähti dry maltti pois ja lähti 1 viini. Sä oot ottanut jonkun saatana bleachipullon vahingossa. Konki. Mitä vittua, mulla tuli kuosy päällä. Veriks sä nyt bleachia kuitenkin? En, tää on bottle with water, ei mut mitään vittu bleachipulloa. Mähän täytin tän viimeksi. Ei vittu, oisko joku voinut tehdä jäynää, täyttää sen vittu asekaupan vesiautomaatin jollain paskalla. Vittu on, joo. Ei en mä semmoistakaan tajunnut, että vittu voiko sen muuten täyttää jollain paskalla. Pystyy. Täytetty bleachillä. Vedetään valkkaripullo ykkösellä. Kato, nyt lähti. Lähti vai? Lähti, tuli vaan toi pikkuhiiprakka tilalle, mut se nyt lähtee heti pois. Mä laitaanko se kännis? Älä omia. West Pointia kohti. Käydään kattoo, jos saadaan Timmin kanssa vähän lämpöä ja sieltä iltaa var. Niin me ei päästä nyt tästä sillan yli autolla vai? En tiedä, kyllä mä viimeksi pääsin. Se oli se fossiiliauto lähtenyt pois siinä, se oli vissiin se jankun jättää. Ui, auto! Auto!
2. On tän auto. Jeez, that was quick. Ajan tätä vähän sivumpaa ja katsotaan mitä tässä autossa on. Mä olin kattolla äijälle ollut kyllä mitään. Jäi aika hätäsen. Aika pikkasen hätä. Noi vihukin kirjoitti, että jeez, that was quick. Jäi jo. Termari, this will be blood-fed. Palattiin kämpille onnistuneen reissun jälkeen ja siellä odotti sitten tämmönen yllätys. Huomaa, että on kopteri käynyt. Tää pelto on aivan piukkana sonteen. Ei oo todellista. Siis mitä? Nää kuulee sut ihan sikakaukaa. Mitä? Joo. Sillai kai. Siitä vaan pistä vähän koneeseen kierroksia. Täältä tuli 1000 lisää näitä. Noniin. Mitä helvetti? En mä tiedä mitä täällä tapahtuu. Mä kerään täällä pellolla uutta palloa. Täällä on taas 300 näitä ainakin. Ja niitä on vielä muutama sun perässä. Jep. Tuu vaan jees. Otetaan nää tästä vielä pois. Kyllähän se siinä. Burger is on. Purge is on. Nyt tulisi sitten taas vuorostaan vähän eventtiä. Elikkä kyseinen tapahtuma on ollut aikaisemminkin meidän jaksolla. Eli tässä näkyy kaikki pelaajat kartalla. Mutta nyt päästään tällä kertaa sitten Timmin kanssa kaksin kokeileen, että saadaanko me mitään aikaa. Vai tuleeko ne kuuluisat paskat housuun. Joo, sit täytyy koittaa vaan pelata sille, ettei noit zombit tuu pilaan tohon perseeseen. Meillä on tuo holdi päällä. Niin no, tää on ehkä... Katsotaan, mennään tohon yhteen välikköön. Mä katon tän vasemman puolen tästä. Tuli kämpän sisään. Täällä on johonkin ikkunaan varmaan. Jep. Tää varoa niitä ikkunoita. Se holdaa oviaukkoa. Mä näen sen tossa katolla. Jäi. Nice, hyvä. Mä lähden tonne taloon. Täällä oli falli. Okei, nice. Nyt tulee haasta. Täällä näin. Ota sieltä kulma siitä talon kulmalta, jos pääset siihen. Lähden tolle toiselle seinästä. Pian sit se sen kaveri. Ne on molemmat siinä nuurukalla. Varo, ne tulee sinne. On ne sen aidan takana? Mä en tiedä. No varmaan välikössä. Tää seinä on kyllä hyvä, no No. Varos se tulee sinne. Oi. Tästään katolta ampum. Vittu. Mitä helvet? Miten ne näki sut syy? Ne ampu tuolta taloa.
Saatana, asuin kerran läärin. Tai lääri. Ja no. Tää holdaa molemmat. Saatana rotat. Jäi. No. Kävikö kurkkaa? Joo, en mä oikein tiedä mitä vittua toi duuno. Eli lähtee juokseen tonne kämppään. Se on tossa vittu rakennuksen kulmassa. Oi, kävin raidaan sen tonne taloon. Vittu, mä oon kyllä machine. Saatana. Tästä mä en kyllä varmaan selviä hengissä, kun ne tietää tän rakennuksen, miten täällä pitäis mennä. Oi vittu Valenteena. Mistä se mua? Tää on vitun kaukaa. Jäikö sä? No, kyllä mä kuolen. Se on sun 4 kertaa mua. Eventin ja Timmy nounaamisen jälkeen lähdettiin taas jälleen kierrokselle ja enää ei tietenkään pelaajat näkynyt mapissa, mutta meillä oli pieni haisu, että joku paljon tappioa kokenut saattaisi olla vielä luutulla. Olis toi tapettu tohon aikaan? Mä voin vastata tästä ekaan. No, oliks toi ruumis siinä takana? Tapettiiks me toisiin? Kun mäkään en muista. Joo, Padded Jacket. Tässä on niin Rune Speed ja Combat Speed modifier. Nyt on ainakin Desert-kamera. Mitä vittua? Täällä on pelaaja! Tää? Mä luulen, että sä oot sä! Sillä on sama kute kuin sulla, lankaria. Tää vittu. Ja holdaa vaan sitä. Mä luulen, että se on sinä. Se luuttii mua siinä. Jäi. Nice. Mä otan molemmat korpset ja mä lähden. Joo. Tänne pyssykki, mulla jäi fallimeen. Joo. Ja kun se on repussa falli. Missäs se on? Ei jumalauta, metsi ihan muuna kädessä, kun mä katson, vittu sä juokset siihen mua päin. Joo, mä lähden. Seuraavaksi hypätään Timmyn kelkkaa, joka lähti yksin tekemään pientä reissua tohon pikkumilille. Ja hyvin rauhallinen päivä, joka saattaa joillekin olla voitokas ja toisille taas unlucky. Joo. Siihen jäi pelaa. Mut toi on kyllä vähän unlucky kyllä, kun mullakin
oli pelkkä pistooli, tai no oli mulla rifle selässä. Diesla kädessä, mutta kun toi tulee autolla, niin et sä oikein kerkeä tekee mitään. Jahas, mitäs täällä sitten on? No sitten oltiin chattiin saatu uhkauksia muilta pelaajilta meidän viimeaikaisista tempuista ilmeisesti. Ja sieltä tuli sitten viestiä, että täällä odotellaan teidän kämpillä ja mitä kaikkea muuta sinne sitten kirjoittelivat. Ja siinä vaiheessa sitten Timmyn kanssa tietenkin tarkastettiin joka kulma kämpästä, että missähän kyseiset herrat mahtaa tällä kertaa kyykkiä. Nyt toi zombi on ihan tossakin tossa heinäladossa. Ei siellä kyllä ketään. Jäi. Donkiäässä, mitä vittua? No, tapoin sen tohon pihaan. Tuli tuolta auto. Oi jumala. No mitä vittua? Mä holdaan tässä sun päällä, jos sillä nyt sattuisi olla joku kaveri, mut tuskin. Mä ammun noita zombeja vaan. Vittu mä säikän. Tuliko scratchit sormiin? No ei oo hanskat. Otitko pyssyn maasta? No otin. Täällä on M14, ne pistooli. Silloin ihan hyvä toi M14, jos ne on kaikki palikat kiinni. Oi joo, kattelin kanssa. No äskeisen tapahtuman jälkeen sitten viimeistään alettiin olla sitten aika lailla targetteja ja joka kerta oli kyllä sitten vaarallista tonne omalle paselle palata, kun koskaan ei tiennyt, että kuka siellä sitten sillä kertaa odottelee. Ja nyt jouduttiin sitten suunnittelemaan joka kerta, että miten meidän kämppää pitäisi lähestyä. Ja täytyy sanoa, että eihän se kovin mukavaa ollut, mutta sen siitä sitten saa, kun ampuu kaikkea, mikä liikkuu. Kai sitä voisi taas kipittää vaan sieltä kulkuportin puolelta, kleerata sen seinän ja avata portit. Joo. Portit ovat avoin. Meidän pasen isoin heikkous oli tää lato, mitä Timmy lähtee tarkastaa. Sieltä yleensä aikaisemminkin tavattu myyrä on pongattu. Se on tuolla se donkiäässi, tuo heinäladon kyljes. Oh! Se on kyykys tuo heinäpaaleella sitten. Mutta tästä ei pysty ampumaan, sitä ei sitä näe, vaikka se on tuolla heinäladon kyljes. Jäi! Nice! Sehän se sen auto. Mä voisin tulla kanssa alas. Totta. Vähän lähettiin ehkä turhaan ahneesti tonne heti, mutta no. Ei näe. Sitkeä viijari. Sillä oli SKS nyt.